Olemme täällä musiikkitalon alaholveissa, missä Joonas Holmeen suojattinsa Matti Muhoksen kanssa on kovasti jo äänitellyt. Mites saat Joonas sun valmennettavas rassannu, että oot saanut sen oikein hyvää soittokuntoa? No tossa toi selätin. Ai niin. Mä käyn hitaasti pois. Miltä tuntuu, Matti? Aika hyvä. Kaikki on selätetty. Joo. Mites toi soitto sujuu? Ihan hyvin.